No okei, siinä tuli sitten se, että tuli ero ja meni asunto ja kaikki. No mulla on vain leskeneläke, ei muuta. 51. Toi, joo. Vähävaraisia ja yksinäisiä on paljon Suomessa, liikaa. Eläkeläiset, jotka saavat pientä kansaneläkettä ja asuvat pääkaupunkiseudulla ja maksavat vuokransa, niin ei niille paljon jää sitä ostovoimaa. Nyt kun taas leikataan asuntotukea ja muita, niin vielä vähemmän jää kuin aikaisemmin. Näissä vapaaehtoisissa on sitten myös sellaisia henkilöitä, jotka ovat itse olleet jonottamassa ruokaa, ja kun mä oon nähnyt sen tilanteen, mä sanoin, että hei, sä näytät aika terveeltä kaverilta, niin kyllähän sä vois tulla tähän mukaan hommiin ja samalla saat sitten ruokaa vietyä kotiin. Työttömyys. Mä oon nyt ollut pari vuotta. Lähdin pohjan kautta ja nyt mä oon päässyt kumminkin ylöspäin sieltä. Ei rahat riitä. Rahat tilanne osapäivätöissä. Hän on nyt vielä niin kuin tehnyt ikävämmän tilanteen tämän SOSUn muuttaminen niin kuin Kelaan, nämä perusturvan jakamiset. Kela ei ole pystynyt hoitamaan niitä niin nopeasti ja hyvin kuin ajattelivat. Ja nyt monien kohdalla on käynyt niin, että on 5 viikkoakin myöhässä kaikki rahatulot. Ajatellaan opiskelijoiden niin saa jotain opintotukea. Ja samalla tavalla heidän kohdaltaan leikkauksia jatkuu ja muutenkin tuo opintotuki on ollut niin pieni, että hyvä, jos on pärjännyt ja toiset ei oikeasti pärjännytkään. Ja niitä on sitten hakemassa opiskelijoita meidänkin ruokajonossa ruokaa itsellensä. Ja sitten on näitä perusturvalla eläviä ihmisiä, pitkäaikaistyöttömiä ja sitten monenlaista ihmistä. Siinä on aika iso kirjo, mutta kaikilla heillä on sama yhteinen olotila. Rahat on vähissä ja ruokaa pitää saada.